Istukaa. Miten voin auttaa? Tarvitsette kuulemma ravintolatyöntekijöitä. En minä tarvitse asiakkaani. Minä vaan välitän. Mitä asiaa? Tarvitsette tiskaria. Vai tiskaria? Taas se Ronkainen sekoilee. Sama se minulla. Saatte paikan. 40 tunti huomista lähtien. Mikä tämä on? Verokortti. Niinpä tietenkin. Avatkaa 9. Itse yritän tulla siihen mennessä. Jos sen tulee, niin kaljaa tulee hanasta. Keittiö on täällä. Hei mambo italiano, hei mambo italiano, näin, nyt laulaa siciliano, signor Borsalino, tanssi mambon aivan piirokas näin. Hei mambo, ei kaiut tarantella, hei mambo, ei hurma mozzarella, hei mambo italiano, taisaa kaikki nilkkat lentää kun vain hopla soi, on uuden tanssi aamun koi. Sinä et tiedä mitään, et varsinkaan missä asuu. Pidä turpasi tukossa tattamaan. Siellä myytiin kuulemma huumeita. Hassistakin. Minua ette saa elämänä. En tiennyt mitä sain, kun tanssiin sinut hain.